Täällä se pitäisi olla kohta. Au. Anteeksi, että me oltiin myöhässä. Meillä oli kaalakiire. Me pyydettiin bussissa ja me oltiin juosta tänne. Okei, kuulet. Mutta onneksi te jaksoitte juosta tänne, koska tänään teidän pitäisi ostaa mulle. Teillä on viikkorahoillanne. Mulle meikkiä. Enkähän nyt jo hopoti. Okei. No niin. Ja sit mä sanon, että ne ostaa kuulokkeet. No, toivottavasti ne ajattelee äitiä, koska mä oon paras. Milloin ne tulee? No niin tyhmiä varmaan. Ennen varmaan tajua tulla. Mä tarvitsen kuulokkeet. Niin. Hei, anna ne kuulokkeet. Ostin ne itse. No nyt nää on mun. Niin, paraskin itkee. Nää on mun kuulokkeet. Milloin ärsyt lapset tulee? Au, hitsit. Tässä. No jo oli aikakin. Tää ei oo meikki, tää on ruoka, mutta mä syön nää. Noniin, hyvä mä olin. Mutta te joudutte nyt hakemaan mulle lisätarvikkeita. Selvä. Yksi sun pitäisi olla vähän kiltimpi sun lapsille. Mitä sä höpeiset? Mä oon sentään paras. No, jos itses mielessä sä oot paras, niin sä oot. Mut sä oot parhaat. Oot kilttejä eikä töykeitä. Mä en oo töykeä. Mä oon kaunis. Ja sä oot se tässä ärsyttävä. Mene jo pois. Mä en halua nähdä sua enää ikinä. Hyvä. Paras väistää. Se on ihan tyhmä. Tää on kaikki ihan sekaisin. Jouduks mä aina siivoamaan? Ärsyttävää. Noin. Ja nyt. Väistä. Okei. Niin. Paratkin väistä, koska mä oon niin kaunis ja mun kaunista pitää suojella. Missäkään niitä lapset viipyy? Ärsyttävää. Ai. Äiti, me ei löydetty mitään. No, ettikää uusi äiti. Hirveän ärsyttäviä lapsia. No niin. Mä kuuntelen vähän musaa tässä.